ollaan täällä Sillankorvan leirintäalueella. Nyt on jo alkanut tulla ihmisiä tänne. Joo. Tuolla tekevät jotain täällä. Joo, vois tästä heti tuonne rantaan, kun siellä on ihmisiä. Tuosta menee silta tuonne, missä oltiin kerran kahvilla. Meillä oli silloin Termarissa. Tässä Evijärvi. No ei tämä... Tuulenpide vähän vilvoittaa. Niin se vilvoittaa. Joo, tässä täällä on grillipaikkakin. Ja tuolla on noita veneitä. Joo, tässä. Ja täällä on vilpoista, kun ja puut suojaa hyvin. Oi ihana, kun se tuonnekin voi. Tässä on kuiva maasto nyt. Ja joo, niin on. Tosi kuiva, että tarvis kyllä sadetta jo. Mutta tännehän luvattiin 3 päivänä ainakin ukkosta. Joo. Että luulisin, että silloin sataa. Joo. Joo. Tuolla on uimaranta tuossa vastapäätä. On mökkejä, joita voi vuokrata, jos haluaa. En tiedä, minkä hintaisia ne on. Täällä on tulipaikka. Ja... tuolia tai saa istua. No niin, vähän tulee videolle. No niin. No kivan tämmöisen saaren jättää saarikkeen tähän. Joo, mä en ihmisiä yritä olla kuvaamatta, että vähän laitan kameran vähän niin, ettei... No tämä Sepon kyllä kuvaa siinä. Mitä? No miltä tuntuu? Onko hyvä kahvia? No niin. Joo. Tuolla on oikein semmoinen olohuone tuolla. Joo. Ja täällä on oikein, jos haluaa soittaa, niin täällä on mikä piano vai mikä tämä on. Onko täällä tavallaan niin kuin teetupailtoja sitten perjantaisin? Tää on niinku, se on iltakahvilla, että siellä Joo. lapsia ja nuoria ja aikuisia. Joo, joo. Oi miten ihania taideteoksia. Oi että. Tosi hienoja. Oi tuokin avain oikein. Onpa upea. Keinotuoli. On tosi hienoja. Niin tuolla on jäätelömyyntiä sitten, jos haluaa. Tuossa on toi tiski.
No niin, eiköhän täällä niin vaan. Eihän, joo, nyt me ollaan Kivitipussa täällä uimarannalla. Täällä on niin kuollutta jotenkin, kun nurmikot hoitamatta, kun se on mennyt konkurssiin tuo Kivitippu, niin on niin surullisen näköistä. Mutta meinataan kahlata. Vesi on ainakin ihan kirkasta ja kaisloja vähän ajautunut tuohon rannalle. Pukukopit ja tuossa on Kivitipu ravintolalista, mutta kun ei siellä ole mitään nyt. Se on joku vanha kyltti, jota ei ole ja viititty ottaa pois edes. Joo. Tuolla on semmoinen kalman tuoksu tai haju. Ei se oikein tuoksuksi voi sanoa, vaan. Mutta eikä tällä nyt ole ruumista. Ei kai se ole ehkä tuolta maanviljelijä. Joo. Maanviljelijä on levittänyt pelloille. Niin. Joo. Joo, mä en tiedä mikä. Hyi. Täällä lentelee jotain suuhun. Menee noita tikkuja, oksia. Joo, tosiaan vähän surullista, kun tääkin on ollut aika eläväinen paikka, niin se on aivan kuollut paikka nykyään. Järjestääkö ne silti jotain ohjelmia, kun on tuo, jos ne jotain erikseen tilaa, jotain tämmöisiä, luulisi, että jotain voisi tänne järjestää.